niin, nyt on fillerimessut ja Go Expo käyty. Tämä fillerimessut järjestetään Helsingin messukeskuksessa vuosittain osana tätä Go Expo-tapahtumaa. Ja tällä kertaa mukana oli noin 40 osastoa. Ja siellä on mukana ihan kauppoja ja fillarikauppoja ja maahantuojia ja muita toimijoita, niin kuin esimerkiksi Hepolla oli oma osasto. Tämän vuoden ehdoton trendi on sähköpyörät, niitä on täällä ihan joka lähtöön, niin maasta kuin kaupungin käyttöön. Ja jotain kertoo se, että tänä vuonna täällä messulla ei ollut testi- tai koeajorataa ollenkaan tavallisille pyörille, että pelkästään lasten pyörille ja sitten sähköpyörille. Mä kävin itse testaamassa tuommoista täysjousitettua, sähköistettua fatbikea ja pakko sanoa, että olihan se aika juhlavaa menoa, kun pyörä liukuu itsestään. Mutta mun osalta tää trendi jää varmaan tähän, että mä ite kuitenkin pitäydyn näissä lihasvoimaan kulkevissa pyörissä. Jokainen tietysti löytää täältä messuilta ihan omat suosikkinsa, mutta henkilökohtaisesti oma suosikki löytyi tuolta itse asiassa outdoor-messujen puolelta semmoinen kuin Alma Arctica, joka järjestää maastopyörän vaelluksia ihan pohjoisimmassa Suomessa. Ja tämmönen 5 päivän fatbike-retki ei kuulosta ollenkaan huonolta. Mulla ei ole mitään hirveitä odotuksia fillarimessujen suhteen, että yleensä täällä tutut liikkeet myy tuttuu kamaa ja niin tänäkin vuonna, ettei ei ollut mitään järin suuria elämyksiä tarjolla. Omat kohdalta jäi kotiin viemisiksi pitkään harkinnassa ollut Hepon jäsenyys, joten tästä on hyvä jatkaa. Semmoista höpinää tällä kertaa. Ensi videolla me puhutaan siitä, että miten estää silmälaseja ja huurtumasta. Jos haluat nähdä, niin pistä kanava seurantaan ja suosittelen myös laittaa sosiaalisen median palvelut seurantaa, jos haluat tietää, mitä tapahtuu. Kiitoksia, ei muuta ja ajellaan.